No niin. Elikkä tervetuloa Suomen Frisbee-koirien esittelyyn. Welcome to the show of Finnish Disc Dog Association. Suomen Frisbee-koirat on perustettu vuonna 2012 ja nyt me sitten aiotaan meidän kokoonpanon kanssa esitellä teille hieno ja vauhdikas show. Finnish Disc Dog Association is founded in 2012 and now our crew will show you a very excited and very nice show. So, taustalla meillä pyörii tuolla videota Mustialan kisoista viime vuodelta. The video there playing in the background is from our last year's competition in Mustiala, and you will see a bit different stuff there. Right. Lavalla tänään meillä on Satu ja Alma. Alma on 6-vuotias tolleri. So here we have Satu and Alma. Alma is a 6-year-old Nova Scotian Duck Trolling Retriever. Ja sitten meillä on Satu ja Puike, joka on myös 6-vuotias, mutta Border Collie. This is Satu and Puike. Puike is a 6-year-old Border Collie. Ja sitten seuraavassa reissussa on minä, mun koirani kanssa, Stella, 4-vuotias Australian kaivenkoira. And in this gap, I should be with my dog Stella. She's 4-year-old Australian Shepherd. Ja sitten seuraavaksi lavalle tulee Eeva ja My. My on 3-vuotias Border Collie. And next we have Eeva and My. My is 3-year-old Border Collie. Ja viimeisenä meillä on Heini ja Ice ja Nox. Ice on vähän yli vuoden ikäinen Border Collie ja Nox on 4-vuotias Collie. And last we have Heini, Ice and Nox. Ice is a bit more than 1-year-old Border Collie and Nox is 4-year-old Collie. Tervetuloa kaikki tervetulleeksi. Let's welcome them all.